joutuu kokonaan hoitaa itse itsensä. Josta nyt tulee tuon takaa kautta toiselle puolelle ja siinä ihan kelkkaa kiinni ja naama et ihan kelkkaa kiinni, noin hyvä. Ja nyt katsoit sitä kelkkaa vaan. Ahaa, tuossa tuli nyt se mieli. Hajuttaa. Ojentaa sille varovaisin liikkeen hihaan haisteltavaksi. Joo. Houkuttele se siihen hihaan. Mulle hiltaa pois. Kehut heti, kun nyt jos saa sen kattoon vielä koko kelkkaa. Houkuttele se katsomaan tota koko kelkkaa. Tule hyvää poika. Katso. Se jo kerran käy. Tule. Siellä kun ei ole hajuja, niin se taas kyykkyy siihen vielä. Hyvä on. No, hyvä. Koko ajan se kehittää. Kutsuvaa. Kiku, tule! Tiedu poika, tule tänne, älä mene sinne hajuun. Thank you.
Summaista saattais tulla. Kerkin tässä kuseskelemaan. No, hyvin vielä. Seiso vaan. Seiso.